Tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Se on kuulkaas nyt semmonen homma, että ensi lumi on satanut Keuruulle. Eli toki en kerennyt kuvaamaan, nukuin vahingossa liian pitkään. Mutta vähän on satanut lunta, sitä oli aamulla vielä vähän enemmän, kerkesin yhden kuvan nappaamaan. Mutta nyt kun lähdin pihalle vähän kävelylle, niin se on alkanut jo sulamaan. Mutta ensi lumi on nyt satanut lokakuun, onko tänään, monesko päivä tänään on? Lokakuun 19. päivä taitaa olla tänään. Ja Nissan Micrakin on täällä aivan lumen peitossa. Pitäisikö kokeilla ihan läpällä Nissan Micra Cold Starttia, että lähtisikö tää tulille? Ei ole mitään ihmeellisempää videoa tänään luvassa muuta kuin vaan tämmönen ihan peruspäivitysvideo. Se on hauska sitten katsoa vaikka ensi vuonna YouTubesta, että koska se ensi lumi on sitten satanutkaan, niin laitetaan täältä nipponi käyntiin. Sieltä se kuulkaas lähti. Onko se... Toimiikohan tässä käsijarru? Ehkä se toimii. Et juu. Eli tää mökillä kun on näitä mökkiautoja, niin näitä täytyy aina kylmän kelin jälkeen vähän käyttää ja käydä ajamassa, koska muuten saattaa akku kuoleentua, jos sillä ei pari viikkoon ajele. Tää on siis mun veljen mökkiauto, Nissan Micra 92, esiintynyt videolla aina silloin tällöin siellä täällä vähän piilossa. Ja tässä on sitten tää mun mökkiauto, Volkswagen Caddy, sekin pitäisi laittaa käyntiin, mutta se on vaan sellainen ongelma, että se on diesel niin lopussa, että ei enää uskalla käynnistää sitä ennen kuin on tankannut, että ei vaan sitten hörppää ilmaa sinne järjestelmään. Mun nipponi lähtenyt ainakin ihan hyvin käyntiin ja antaa sen nyt hetki käydä ja pitäisi käydä varmaan jonkinlainen lenkki sillä kohtapuolin kanssa ajamassa, että akku saisi latautua ja näin. 19. lokakuuta 2020 on siis päivämäärä, kun Keuruulle satoi tänne Haapamäelle lumi tänä vuonna. Ja ajattelin laittaa itselle vaan muistiin tänne kakkoskanavalle. Ja hei, tässä on muuten pikkusiskon kromi. Mopo on ollut puiden alla vähän suojassa, niin se nyt ei ole kovin kostee. On oikein tuuning pakoputkeen, se tuli sinne just asennettu ja näin. Mutta tää oli vaan tällainen lyhyt päivittelypätkä. Mä annan ton nipponin käydä tuossa hetkeen ja sitten täytyy käydä pieni kiesi heittää sille, että akku saa latautua. Mutta juu, palataan taas jokin päivä asiaan.